hyvää iltaa, hyvät katsojat ja arvoisa yleisö täällä studiossa. Ja tervetuloa jännittämään kanssamme Eurovision laulukilpailun Suomen karsintaa 1985. Ja hyvät katsojat, tänään täällä studiossa viettää 19-vuotistaiteilijajuhlaansa Euroviisukapellimestarina Ossi Runne. Ja laulujen säestyksestä vastaa tänään suuri Euroviisuorkesteri, jonka runkona ovat Umo. Ja Sibelius Akatemian jousisto. Tänään Euroviisukuorossa laulavat Rele Kosunen, Kaija Kokkola, Anitta Pajunen ja Matti Auranen. Ja sitten muutama sana kilpailun säännöistä. Kyseessä on Yleisradion julistama avoin sävellyskilpailu kaikille Suomen kansalaisille. Sävellyksen tulee olla enintään 3 minuutin mittainen ja ennen julkistamaton. Säveltäjä saa osallistua vain yhdellä sävelmällä. Ja tänä vuonna säveltäjän tuli nimetä se laulusolisti, kuka seuraavista hänen sävellyksensä mahdollisesti esittäisi: Ami Aspelun, Sonja Lumme, Bianca Morales, Riki Sorsa, Pave Maijanen ja Tapani Kansa. Karsintavaiheen jälkeen Pave Maijanen ilmoitti olevansa estynyt saapumaan tähän tämän iltaiseen loppukarsintaan, ja hänen tilalleen Yleisradio kutsui Jokke Seppälän. Tänä vuonna oli myös mahdollisuus säveltää näistä taiteilijoista kootuille duoille. Määräaikaan mennessä saapui 150 sävellystä. Ne 12, jotka tänä iltana esitetään tässä loppukilpailussa, ovat valikoituneet 3 raadin pätevien asiantuntijoiden seulan lävitse. Raadissa ovat olleet edustettuna lehdistön, Yleisradion viihdetoimitusten, muusikkojen ja säveltäjien edustajat. Ja toisessa raadissa aikaisemmasta käytännöstä poiketen olivat läsnä myös laulajat, nämä tämän illan laulajat, jotka täten toivat esiin mielipiteensä eri laulujen soveltuvuudesta itselleen. Toisin kuin parina edellisenä vuotena, me saamme tänään jo lopputuloksen selville. Nimittäin pidämme tauon uutisten aikana ja sen jälkeen alueradioiden kokoamat alueraadit äänestävät, antavat pisteensä eri sävelmistä, ja se sävelmä, jonka pistesumma kohoaa suurimmaksi, se lähtee esittäjänsä myötä Göteborgiin toukokuussa Eurovision loppukilpailuun. Nämä alueraadit koostuvat jäsenistä, jotka ovat tavallisia suomalaisia musiikin kuluttajia. Mukana ei ole ainuttakaan musiikkiteollisuuden ammattilaista. Ja nyt, hyvät katsojat, arvoisa yleisö, Suomen karsinta 1985. Ensimmäisen laulun on säveltänyt ja sovittanut Kai Kuittinen, itse monipuolinen kosketin soittaja myöskin. Sanoittaja ja esittäjä on sama henkilö. Sävelmä numero 1, Siksi lauluni soi ja miksi, siihen antaa vastauksen Tapani Kansa. Aina siihen vastata saa, mä miksi teille laulelenkaan. Murhe taikka riemu on päällä, mä kaikille lauluja jaan. Kuinka sen nyt kertoa voi, ehkä siksi lauluni soi, että onkin huolia päällä, niin laulajan laulella voi. Pienimmänkin riemun voivat lauluun riemun sillä, minkä teiltä milloinkin saa, sen laulaen jaan. Vanhana soi, Kaiku, minkä lauluni loi.
muisteloissa laulajan päällä, se lähtemään käskeä voi. Totta kai kun mielessä aina, laulupättä pyörivät vain. Tahto niitä uusia tuoda ja luoda mun maailmastain. Finlandin riemun voima, taulun riemun, sillä minkä teiltä milloinkin saan, sen laulaen jaan. Vie laulumurhe, vie laulu onne, voi laulun antaa kaiken sen rakkauden, jonka näin lauluni kaan. Seuraavan laulun säveltäjä ja sovittaja on niin ikään ammattimuusikko, toimii nykyään muun muassa muusikkokapellimestarina Svenska Teatterissa Helsingissä, Mika Siekkinen. Sanat on kirjoittanut pitkään Ruotsissakin vaikuttanut Aapo J. Piippo. Sävelmä numero 2 on nimeltään Ei aina svengaa, tänään svengaa, sillä laulajana on abiturientti Bianca Morales. Seuraavan laulun tekijät ovat melkoisesta fantasiastaan tunnettuja kokeneita euroviisuilijoita. Säveltäjä ja sovittaja on Kari Kuusama. Ja sanoituksen ovat tehneet yhteistyössä Ami Aspelund, Kari Kuusamo ja Pasi Hiihtola. Laulu numero 3, Lapset maailman. Ja lasten asialla on varta vasten tämän vuoden Euroviisukarsintaa silmällä pitäen perustettu lauluduo
Ami ja Riki Aspelund Sorsa. Mä muistan tukutukulla paitain, jo lapsena kuulla sen laulun sain. Tuli kaikkia tunteva sen. Niityt odottavat katraitaan, ja pukee vihreäksi kevät maan. Jossain kuivuus vies vihreyden. Kaikki lapsen maailmaa. Säännöt opettaa, päärän oikeasta erottaa. Silti syntyä vois toivo uun. Kaikki lapsen maailmaa, näin suuri silti teidän katsovan. Maailmaa! Vai olen, vai pilkaudusta rakkauden. Ja kaikki lapsen maailmaa. Laulun numero 4 säveltäjä on niin ikään ammattimuusikko, tänään Euroviisukuorossakin laulava Matti Auranen. Laulun esittäjä on jälleen itse sanoittanut kilpailusävelmänsä. Sovittaja on Markku Johansson. Mulle rakkauden kevät toi laulaa Sonja Lumpi. Hillitä sä
Seuraavan laulun sanoittaja ja säveltäjä kätkeytyy nimimerkin Maija Paavonen taakse. Kun katselette tätä kuvaa ja teette pienen sanaleikin, niin ehkä arvonette, kuka tämä tekijä on. Voin auttaa vielä sen verran, että sovittaja on Pave Maijanen. Säveelmä numero 5, nimi on Jossain ja sen laulaa Jokke Se. Numero 6 on ruotsinkielinen. Säveltäjä on svenska teatterin näyttelijä Sven Seed. Ja sanoituksesta vastaa pohjoismaisen kirjallisuuspalkinnonkin saavuttanut Bo Karpelaan. Sovitus on Mika Siekkisen. Songen om vårt hus. Mina damer och herrar, Ami Aspelund. Hårda gator mellan skuggor. Plötsligt ser jag bara himlen. Rivningsgropen mellan gavlar. Flagande för alla vindar. Plötsligt minns jag åren gården där vi levde som i drömmar. Där för evigt röstar ekar. Dörrar donar, vatten strömmar. Där för 19 år sedan rummet av dig, av rymd och ljus. Vita moln och blåa rymder svävar kring vårt rivna hus. Rummen där vår kärlek trängdes har förbytts till sten och grus. Kökets kakelplattor hävdar än vid grannens gavelhus. Ful och fläckig grivs för vinden lyckans randiga tapet. Där bland rustna valkar en gång brann vår kärlek lugn och het. Ord som gnistor tände huden. Ord som lågor, vin och rus. Mellan läppar, mellan händer.
här bredvid mig. När mig som en gång då. När en svindig grym vår vardag. Grå himlen lyste blå. Se bland grus och damm och stenar byggde kärleken vårt hus. Starkare än sten och bjälkar. Starkt som vindens jämna brus. Över skog och vida vatten sjunger vinden om vårt hus. Över skog och vida vatten sjunger vinden om vårt hus. Sången om vårt hus. Hyvät katsojat, arvoisa yleisö, kilpailu on edennyt puoleen väliin. Annamme laulajille ja orkesterille kapellimestareineen pienen hengähdystauon. Ja esitämme muutaman kysymyksen herralle, joka on suomalaisen euroviisuilun merkittävä taustahahmo. Hän on ollut 60-luvun alkuvuosista lähtien euroviisuedustajiemme tukena ja turvana. Hän on ollut kommentaattorina, tuottajana ja matkanjohtajana. Hyvät katsojat, taiteilija, toimittaja Arno Valli, hyvää iltaa. Iltaa. Miten euroviisut saavuttivat pienen kaukaisen Suomen maan? 1950-luvun loppuvuosina Suomi liittyi Eurovisioon ja sitten tapahtui sellainen asia, että siinä vuoden 60 alussa näkyi listoilla tarjous, että saataisiin nähdä ja kuulla euroviisut, Eurovision laulukilpailu. No, tämä nyt ei herättänyt täällä Pasilasta oikeastaan minkälaista huomiota, mutta kuitenkin niin näin sitten ohjelmanjohtajalle, että tällainen nähtäisiin täällä ja sain hänet sitten ylipuhutuksen, että se hankittiin. Ja sitten minä koitin sitä täältä käsin sitten selostaa. Mä sain pari tuntia ennen sitä ne paperit, jossa oli näitä nimiä ja kappalten nimet. Ja sitten kun katsottiin tätä ohjelmaa, niin huomattiin, että siellähän on Ruotsi ja Norja ja Tanska mukana. Ja silloin alkoi uusi ylipuhuminen, että me saisimme myöskin Suomi osallistua tähän kilpailuun. Ja siinä sitten päästiin niin pitkälle, että karsintoihin päästiin loppuvuodessa. Ja vuonna 1961 oli sitten ensimmäinen meidän retkemme Kanniin. Ja mukana oli silloin sitten Laila Kinnunen. No, minkälaiset olivat silloin alkuvuosina pienen TV-yhtiön resurssit? Siis uskallusta oli ilmeisesti, mutta satsattiinko? Satsattiin kyllä näihin karsintoihin. Siinä käytettiin montakin eri menetelmää näissä karsinnoissa. Oli raatia ja oli yleisöäänestystä. Ja sitten tämä itse matka, se oli kyllä sitten tietysti taas vähän vaatimattomampaa sorttia sinne. Meitä läks aluksi ainoastaan kolme. Solisti, kapellimestari ja selostaja. Onko valintakäytäntö muuttunut täällä kotimaassa ja siellä pääkallopaikalla, missä kulloinkin ollaan loppukilpailussa? Niin, siis täällä Suomessa on käytetty oikeastaan kaikkia mahdollisia yhdistelmiä ja karsintakeinoja. Ja myöskin tämä itse kilpailu, Eurovision laulukilpailu, siinä on tapahtunut pientä muutosta, mutta kuitenkin se on aina perustunut kansallisten raatien antamiin pisteisiin. Tämä piste taulukko, taikka tämä järjestelmä, niin se hiukan muuttui noin 10 vuotta sitten, ja siinä Suomi oli silloin aloitteen tekijänä. No, musiikki ja puitteet ovat neljännesvuosisadan aikana muuttuneet melkoisesti. Tämä kilpailu, joka piti olla laulelmakilpailu aluksi, niin se olikin tietysti sitä, mutta siinä oli siihen aikaan vielä pääpaino itse laululla ja tekstillä. Oikeastaan esittäjäkään ei ollut sitten vielä se tärkein, mutta nyt sitten myöhemmin siinä on tapahtunut aika paljon laajenemista. Myöskin kaikki eri nämä musiikin, kevyen musiikin kategoriat, koko kirjo on tullut mukaan siihen. No, kuka keksi tämän mainion uudissanan euroviisu? Jaa, se on aika hyvä kysymys, mutta mä luulen, että se alkoi jollakin tavalla olla käytössä jo silloin joskus varhaisvuosina, mutta kuitenkin, niin mä luulisin, että se ensimmäisen kerran oikeastaan niin kuin noin puolivirallisesti näkyi erässä meidän omassa karsinnassamme, jossa oli
Itse lavastuksessa sanottiin Euroviisut vuonna 1999 ja niin poispäin. No mikähän on nyt keväällä 1985 Euroviisukisojen merkitys suomalaisen musiikin tunnetuksi tekijänä? No täällä kotimaassa se tietysti tapahtuu tänä iltana, mutta sitten mitä tullaan tuonne kansainväliselle kilpakentälle, niin jos niin kävisi, että Suomi siellä pärjäisi, niin se olisi kyllä aika mahtava portinavaus sitten koko Suomen iskelmään teollisuudelle ja taiteilijoille myöskin tietysti. Kiitos Arno Valli tästä jutustelutuokiosta ja kaikesta siitä, mitä olet suomalaisen Euroviisuun hyväksi tehnyt. Ja kilpailu jatkuu. Seuraavan laulun on säveltänyt ja sanoittanut Kari Kuivalainen, itsekin levylaulaja. Hän on jo... Kari Kuivalainen. Hän on jo nuorena oivaltanut iskelmänteon perusasian. Hän nimittäin soittaa rumpuja sellaisessa yhtyeessä, jonka nimi on Raha. Ja nyt sävelmä numero 7. Sen on sovittanut Mika Siekkinen. Sen nimi on Haaveissa vainko oot mun. Ja esittäjä on Riki Sorsa. Kaikki turhat haaveet, minut on jo saaneet huutamaan huomiseen. Liikaa, kai vaadin sulta liikaa, mut onksi jotain liikaa, jos tunteeni selviksi teen. Vastausta ootan illoin, sä saavut aikaan paikkaan odotetun. Oh, en koskaan saata tietää, milloin vastatusten tiemme vietää. Katka kahden vieraan tunnetun, haaveissa vaiko oot mun? Tää unta olla saattaa, et tuli toivon tuotas ja hiileen puhaltaa. Laivaan, kai astun purjen laivaan, tai nousen päälle taivaan, kunnes mä kysyä saan. Vastausta ootan milloin, sä saavut aikaan paikkaan odotetun. En koskaan saata tietää, milloin kasvotusten tiemme vietää. Matka kahden vieraan tunnetun, haaveissa vainko oot mun. Haaveissa vainko oot mun. Seuraavan laulun on säveltänyt Esko M. Toivonen ja sanoittanut Ilkka Westerinen. Sama pari, joka viime vuonna teki kirkalle Euroviisun nimeltä Oomari. Esko M. Toivonen on niin ikään tiedostanut hyvän iskelmäteon edellytykset. Musiikin teon lisäksi hän opiskelee kauppatieteitä.
Laulu numero 8, Mennään vaan, ovat sovittaneet Esko M. Toivonen ja Kaide Westerlund, ja sen laulaa Bianca Morales. Tie jossain kaukana toisen kai kohta, rajoille maan meidän matkamme vie. Moottorin kauhussa vasten sun selkä, outoa voimaa nyt tuntea voi. Mennään vaan nyt kahdestaan, joskus kaistaa vaihdellaan. Seuraavasta laulusta vastaa tuore aviopari. Sovittaja ja säveltäjä on Pepe Wilberg, yksi suomalaisen popmusiikin historian näkyvimpiä hahmoja. Yhtyeet Islanders, Paradise, Jormas ja niin edelleen. Ja sanoituksesta vastaa hänen vaimonsa Kirsti, joka on itsekin aloittanut viime aikoina uransa laulajana. Sävelmä numero 9, Onnellisuus, esittäjänä Tapani Kansa. Päivä yhteinen, päivä pieni.
kesäsi kulkien. Kuul, laulaa mun maa, musiikkina soi. Onnellisuus on tämä päivä, joka hetkiseen. Hetket nää, onnellisuus on tämä päivä, iäisyyden häivä, se on rohkeutta luottaa tulevaan, antaa omastaan, tuoda uudeks Lapsen uni huomisesta on aiheena laulussa numero 10 ja jälleen tekijänä aviopari. Jokke Seppälä on säveltäjä. Ja hän on sanoituksessa ottanut yhteistyökumppanikseen niin ikään vaimonsa Siru Seppälän. Sovitus on Kari Kuusamon ja sävelmän numero 10 on nimeltään Mändi. Sen laulaa Ami Aspelun. Pois pyhi kyynelee.
Seuraavan laulun säveltäjät ja sovittajat ovat molemmat sekä muusikkoja että laulajia. Christian Kisu Jernström siirtyi Topmost yhtyeen rumpalin pallilta 70-luvun alussa soloartistiksi. Ja Kalervo Kassu Halonen taas on toiminut viimeisen 10 vuoden aikana lähinnä studioissa sovittajana, kosketinsoittajana, tuottajana, säveltäjänä ja laulajana. Timo Lehtiö on sanoittanut sävelmän numero 11, jonka nimi on Huomenna. Ja sen esittää kilpailun toinen duo, Bianca ja Jokke. Tämän karsintakilpailun viimeisen laulun tekijät ovat Suomen Turusta. Säveltäjä on Petri Laaksonen, kohta lähiaikona peruskoulun opettajan vaativaan ammattiin valmistuva nuori musiikkimies. Ja sanoittaja on muun muassa monista Matin ja Tepon lauluista tuttu V.P. Lehto. Sävelmän numero 12 on sovittanut Bruno Korpela. Se nimi on Eläköön elämä ja sen esittää Sonja Lumme. Se harmaiden harsojen jää.
Ja siinä 12 tämän kevään Euroviisu-ehdokasta. Ja kello käy, niin kuin eräs Euroviisulija hyvin täsmällisesti aikanaan ilmoitti. Ja uutiset haluaisivat varmasti jo tällä hetkellä ilmoittaa, mikä näistä sävelmistä on tämän kevään voittaja. Ehkä kuitenkin tutkailemme, josko jossain muuallakin maailmassa tapahtuu jotain yhtä mielenkiintoista. Tapaamme puolen tunnin kuluttua jännittävän loppuäänestyksen merkeissä. Uutiset, olkaa hyvä. Se ei ole pelkästään uutisia esitetyistä Suomen suoralähetyskä. Tästä se tulee ensi vuoden voittaja. Mä teen tämän itse sanat. Eilinen eikä huom tänään. Huominen. Tämä on nätti kappale, mutta mennään näin tämän vuoden Euroviisut läpi. Aha, joo. Niin se sovittiin. Hyvät katsojat, arvoisa yleisö, jälleen olemme täällä Studio Kakkosella ja nämä Suomen karsinnan viimeiset jännittävät vaiheet ovat käsillä. Mutta ennen kuin lähdemme varsinaiseen äänestykseen, katsomme vielä koosteen näistä sävelmistä hieman muistia virkistääksemme. Tahdon niitä uusia tuoda ja luoda mun maailmastain. Pienimmänkin riemun voima laulun riemun, sillä minkä teiltä laulain saan, sen laulain jaan. Vien laulurheen, vien laulu onneen. Voi laulun antaa kaiken sen rakkauden, jonka näin laulun. Muuksi kuin mä oon. Jos kelpaa näin on tyttösi sun, vaan silloin tyylis muuttukoon. Saat huomioon sä ottaa menut ja tunteet mun. Ei laina svengaa. Joku aina selittää, syyt ja seuraukset esittää, kun ne suomat sen pelit seis. Kuka nämä säännöt opettaa, päärän oikeasta erottaa, silti syytyä voi toivo uusi. Kaikki lapsen maailmaan. Taivas ylle syytää, loskaan porot kengän uppoaa. Koskaan kevät kauniimpi ei ollut rakkauden. Löysinhän sen, peilissä nään kasvoni muuttuneet. Toki ja muutkin huomaa, totta se on mulle rakkauden kevät toi. Totta se on. Mulle rakkauden kevät toi.
pengar byggde kärlek i vårt hus. Starkare än sten och bjälkar, starkt som vindens jämna brus. Över skog och vida vatten sjunger vinden om vårt hus. Över skog och vida vatten sjunger vinden om vårt hus. Sången om vårt hus. Laivan, kajaston purjen laivan. Tai nousee päälle taivaan, kunnes mä kysyä saan. Kelle kuulut silloin? Mä vastausta ootan ilmoin. Sä saapuit paikkaan aikaan odotetun. Tiemme vietä, sä saavuit paikkaan tunnetun. Aveissa vaiko oot muu? Kaupungin tuoksut jo vaatteista haihtuu. Ruuhkaiset tiet jäävät matkojen taa. Vauhtikkaat päivät ne toisiksi vaihtuu. Iltaisin vierelle saa lykahtaa. Moottorin paulussa vasten sun selkä, outoa voimaa nyt tuntea voi. Mennään vaan nyt kahdestaan, joskus kaistaa vaihdellaan. Vapaana kuljemme maailman teitä, tuhannet tunteet ohjaavat meitä. Mennään vaan. On päivä yhteinen. Päivä pienien ihmeiden, on hetki tunteiden, hetki kauniiden lauseiden. Muut laulaa voimaa, musiikkina soi. Joka hetkisen on onni olla ihminen. Nyt kerron sulle, mitä löytyy pilven takaa. On siellä koti enkelin, vain täällä ihminen. Painajaisia vääntyi pieni pois pyhiin kyyneleen. Mänti kuule, ei lähde äiti pois. Taivas aukee yllä, paljon enää ei puutu, ettei ihminen muutu luonnoltaan. Huomenna rakkaus voittaa, huomenna päivä uskoittaa, siihen näen jo merkin, ja kohta täyttyy toive herkin ihmisellä. Sun seuraasi jäin.
Noin. Näin kertasimme muistin virkistämiseksi nämä 12 loppukilpailusävelmää. Ja nyt määräävät kymmenhenkiset alueraadit, kuka lähtee Suomea edustamaan ja millä sävelmällä loppukilpailuun Göteborg. Ja raatilaiset saavat antaa pisteitä jokaiselle sävelmälle 1-5. Siis jokainen raatilainen saa antaa jokaiselle sävelmälle pisteitä 1-5. Ja nyt se alkaa. Rovaniemen raati ja Lapin alueen pisteet. Ritva Säilä Tapio, toimiiko yhteys? Ole hyvä. Iltaa vain täältä Rovaniemeltä. Me olemme täällä viettäneet aurinkoisen parinkymmenen asteen pakkaspäivän kilpailukappaleita kuunnellen. Raatilaisia tänne Rovaniemelle on tullut Lapin ja Oulun lääneistä. Näissä kisoissa pohjoisen ääni kuuluu raatilaisten kautta muun muassa Nuorgamista, Ivalosta, Sotkamosta, Raahesta, Oulusta ja Rovaniemeltä. Ja etten hampaitani menettäisi, sanotaan vielä sekin, että myös Posiolta on edustaja mukana. Siis raadissa on hammaslääkäri Posiolta. Ja tässä pohjoista mielipidettä viisuehdokkaista. Kappale numero 1, Siksi lauluni soi. Tuo Tapani Kansan esittämä kappale saa meiltä pisteitä 25. Ja toisena kappale Ei aina svengaa, Bianca Morales. Meidän apiraatilaisemme, mikäli monitorista aivan oikein näen, tuolla takarivissä antaa toiselle apille 3 pisteen verran kannustusta. Yhteensä pisteitä tulee 18. Ja kappale numero 3, Lapset maailman, Ami ja Riki. Noista pisteistä pitäisi kertyä kaikkiaan 36. Sitten kappale numero 4, Mulle rakkauden kevät toi ja Sonja Lumme. Ja tältä näyttävät pisteet yhteensä tuosta tulee 19. Kappale numero 5, Jossain. Jokke Seppälän esittämä kappale saa tämän näköiset pisteet ja yhteensä niitä tulee 28. Ja seuraavaksi kappale numero 6, Songen om vårt hus, Ami Aspelund. Ja noista kaikista tulee pisteitä yhteensä 19. Kappale numero 7, Haaveissa vainko oot mun, ja Riki Sorsa. Tältä näyttävät pohjoisen pisteet yhteensä 30. Kappale numero 8, Mennään vaan, ja Bianca Morales. Pisteitä tulee kaikkiaan 22. Kappale numero 9, Onnellisuus. Ja Tapani Kansan esittämä kappale kerää pisteitä meiltä kaikkiaan 15. Ja sitten kappale numero 10, Mandi. Ami Aspelundin kappale, sekin kerää kaikkiaan 15 pistettä. Seuraavaksi kappale numero 11, Piankka ja Jokke. Ja tältä näyttävät pisteet, raatilaiset tuntuvat pitävän duo-esityksistä. Pisteitä tulee kaikkiaan 38. Sitten viimeisenä kappale numero 12, Eläköön elämä ja Sonja Lumme. Tältä näyttävät pisteet ja meiltä ne ovat huippupisteet 39. Siinä olivat avauspisteet pohjoisesta. Kiitoksia, Rovaniemi. Johdossa on siis Eläköön elämä ja pisteen päässä toisena Huomenna, kolmantena Lapset maailman. Se on tilanne pohjoisten äänten jälkeen. Ja nyt Kuopiossa istuva Kuopion, Mikkelin ja Pohjois-Karjalan läänin raati. Antakeepa äänet, Ilkka Pettersson. No tieltähän niitä tulloo. Ensimmäisenä siis nyt saamme selville, mitä tämä savolaisista ja karjalaisista koottu Itä-Suomen raati piti näistä Euroviisukappaleista. Ja mennäänpä suoraan asiaan. Ja ensimmäinen
Kappale, sävelmä numero 1, Siksi lauluni soi, sai seuraavalla tavalla pisteitä. Kappale numero 1 sai kokonaiset 34 pistettä ja kappale numero 2 Ei aina svengaa. Kappale numero 2 svengasi aina 18 pisteen edestä. Ja sävelmä numero 3, Lapset maailman, keräsi 31 pistettä. Ja sitten edelleen kappale numero 4, Mulle rakkauden kevät toi. Katsotaan paljonko kevät kokoaa kasaan. Kokonaiset 18. Ja sitten kappale numero 5, Jossain. Jossain 30 pistettä. Kappale 6. Och det heter songen om vårt hus. Ja se sai tältä asiantuntevalta raadilta kokonaiset 22 pistettä. Ja haaveissa vainko oot mun, lauloi Riki Sorsa. Ja tähän mennessä eniten ääniä täällä Itä-Suomessa kokonaiset 42 pistettä. Kappale numero 8, Mennään vaan. ...26 pistettä. Ja Pepe Wilperin sävelmä Onnellisuus kokosi 27 pistettä. Mändi-kappale 28 pistettä. Huomenna kappale 30 pistettä. Ja viimeisenä kappale Eläköön elämä keräsi täältä Itä-Suomesta toiseksi eniten pisteitä, eli pisteitä tuli 37. Siis täällä Kuopiossa Itä-Suomen raati arvosti eniten Riki Sorsan kappaletta, tai Riki Sorsan laulamaa kappaletta Haaveissa vainko oot mun, ja se sai eniten pisteitä, eli 42 pistettä. Olkaa hyvä, Pasila. Kiitoksia, Kuopio. Ja Kuopion äänet, kun on laskettu yhteen Lapin äänten kanssa, niin tilanne on se, että tämä numero 12 on edelleen johdossa. Ja me siirrymme Vaasan raadin pisteiden antoon. Lakeuden pisteet, olkaa hyvä, Vesa Nieminen. Kiitoksia, Seppo Hovi. Ja oikein hyvää ehtoota, hyvät katsojat täältä Pohjanmaalta ja nimenomaan Vaasasta. Tässä Vaasassa koolla olevassa raadissa on väkeä eri puolilta Vaasan lääniä. Meillä on väkeä Kannuksesta, Alajärveltä, Kristiinan kaupungista, Seinäjoelta, Lapualta, Ilmajoelta, Alahärmästä, Mustasaaresta ja toki isäntäkaupungista Vaasasta. Tätä meidän arvostelijoiden joukkoa me voisi kutsua vaikkapa lakeuden lautamiehistöksi. Ja tässä sitten pohjalaisten tuomio tämänkertaisille ehdokkaille. Kappale numero 1, pisteitä raatilaiset. Ja se saa Pohjanmaan raadilta 37 pistettä. Ja sitten kappale numero 2, Ei aina svengaa. Yhteensä 20 pistettä. Kolmonen, Lapset maailman. ...32 pistettä. Seuraavaksi kappale numero 4, Mulle rakkauden kevät toi, pisteitä raatilaiset, yhteensä 19 pistettä. Kappale numero 5, Jossain, saa Vaasan raadilta yhteensä 31 pistettä. Kappale numero 6, Songen om vårt hus, 15 pistettä.
Kappale numero 7, Haaveissa vainko oot mun. 39 pistettä. Kahdeksikkona esitetty Mennään vaan. Saavansa raadilta 30 pistettä. Onnellisuus, kappale numero 9. Ja pohjalaisilta Heltiä 21 pistettä. Kymmenentenä esitetty Mändi. Saa Pohjanmaan raadilta 20 pistettä. Ja kappale numero 11, Huomenna. Kokoaa tältä raadilta 33 pistettä. Ja sitten Sonja Lumpeen esittämä Eläköön elämä, kappale numero 12. Kokoaa pohjalaisten pisteet Sonjalle 45 pistettä täältä Vaasasta. Ja Helsinki, olkaapa hyvä. Ja Vaasan raadin lakeuden pisteiden jälkeen tilanne säilyy entisellään. Eläköön elämä johtaa. Toisena Haaveissa vainko oot mun. Molemmat nämä ovat päässeet maagisen 100 pisteen paremmalle puolelle. Ja nyt Turun ja Porin läänin raatilaiset siellä Turussa. Mahraks te pisteen ollenkaan antaa, Kari Pursila? Kyllä mä oon mennyt jotain. Tältä puolta. Turun tuomioraarin kokous alkaa. Otetaan esille juttu Euroviisut vastaan Suomen kansa. Pekkan arviossa Velmästä 1, siksi lauluni soi, olkaa hyvät. Selvä, harkitaan 33 pisteen arvoisiksi. Kovat pohjat. Kuissit numero 2, ei aina svengaa. Tämä saa Turusta 16, ihan valtakunnallista trendiä. Sitten jaamme oikeutta selvälle numero 3, lapset maailman. Näyttää vanhalta koulutodistukselta. Täällä valamiehistö antaa yhteensä 34 pistettä. Pyydän arviota viisuehdokkaalle 4. Mulle rakkauden kevät toi. Todetaan laskutoimituksen tulos. 24 saa saaliikseen. Jury julistaa tuomion selvästä 5. Jossain se saa länsirannikolta 28 pistettä. Kandidaatti numero 6, Songen on board huus, laulu huussistamme. Oopu antaa 16 pisteen verran. Katsotaan sitten, miten hovissa se muuttuu. Valamiehistö arvioi numero 7, Haaveissa vainko oot mun. Tämä säveltuus saa 34, eli siinäkin seurataan valtakunnallista trendiä. Saanko luvut selmästä 8, mennään vaan. Jaahas. Osuus Turun ja Porin läänistä 25 pistettä. Nostetaan pisteet sävelmälle 9. Onnellisuus. Merkitään pöytäkirjaan 27. Mitä lausutaan sävelmästä 10? Mändi. Todetaan 24 pisteen väärtiksi. Ja saanko arvionne sävelmästä 11? Huomenna. Saa tänään 32. Ja 12 eläköön elämä. Nousee tukeva turkulaisrintama. Tosi massiivista. 48 pistettä. Kiitoksia, asian käsittely on päättynyt. Kiitoksia Turku. Ja tilanne on lähes entisellään. Kärkipari on erottunut siellä joukosta. Eläköön elämä 169, Haaveissa vainko oot mun 145 ja lisäpisteet kahdelta raadilta ratkaisevat lopputuloksen. Nyt Jyväskylään, siellä nimittäin kokoontuu Hämeen ja Keski-Suomen alueraati. Oletteko valmiina, Maria Aho? Kyllä olemme. Iltaa täältä Jyväskylästä. Täällä todellakin Keski-Suomen alueradion studiossa on koolla Hämeen ja Keski-Suomen yhteinen raati. Me emme pääse keimailemaan tuolla kielen vääntelyllä, sillä täällä puhutaan lähes puhdasta suomea.
Koko iltapäivän on kuunneltu näitä kappaleita ja nyt raation omalta osaltaan valmis päättämään Suomen Euroviisusävelmästä 85. Annetaan pisteet sävelmälle numero 1, siksi lauluni soi. 27 pistettä. Numero 2, ei aina svengaa. 12 pistettä. Numero 3, lapset maailman. 26 pistettä. Sävelmä numero 4, mulle rakkauden kevät toi. 20 pistettä. Numero 5, jossain. 21 pistettä. Numero 6, songen om vårt hus. Ja pisteitä tulee 33, se on tähden Keski-Suomesta. Numero 7, haaveissa vainko oot mun. 32 pistettä. Sävelmä numero 8, mennään vaan. 15. Sävelmä numero 9, onnellisuus. 14 pistettä. Numero 10, mandi. Ja pisteitä 30. Sävelmä numero 11, huomenna. ...25 pistettä. Ja sävelmä numero 12, eläköön elämä. Ja pisteitä tulee 49. Ja tässä oli Keski-Suomen ja Hämeenläänien pisteet. Kiitoksia, puhdaskieliset keskisuomalaiset. Ja kärki kaksikko on säilyttänyt paikkansa. Sen sijaan pronssimitalista käydään hyvin lujaa taistelua. Siksi laulusi soi ja lapset maailman ovat siinä 3 pisteen välimatkalla toisistaan. Mutta nyt sekin ratkeaa, sillä lopuksi on vuorossa Helsingin raati, jossa istuvat Uudenmaan ja Kymenläänin edustajat. Pisteenne, Reijo Suojanen, ole hyvä. Täällä Uusimaa ja Kymi, me emme puhu kielillä, vaan me annamme suoraan pisteitä ja laulu numero 1, siksi lauluni soi. Ja tuosta tulee pisteitä 28, kiitoksia, ja laulu numero 2, pisteet 21 pistettä, ja laulu numero 3, sieltä tulee 3, 5, 7, ja samat pisteet, eli 21. Ja laulu numero 4. Ja tuosta tulee 23 pistettä. Laulu numero 5. Ja yhtä puuttuu. 20 pistettä. Numero 6. pistettä ja 7. Ja siitä tuli 44 pistettä, eli tähän saakka suurin. Ja sitten 8. Ja Tammisaaren edustaja sieltä numero esiin. Ja tuo tekee 37. Ja numero 9. Ja tuosta tulee 24. Ja laulu numero 10. Siitä tulee 27 pistettä. Ja numero 11. 21 pistettä. Ja sitten viimeinen numero 12. Eläköön elämä. Ja 37. Ja tässä oli Uudenmaan ja Kymin osuus, ja raati ja sen virkailijat onnittelevat tulevaa voittoa.
Hyvät katsojat, arvoisa yleisö, kilpailu on ratkennut. Suomea edustaa Eurovision laulukilpailussa Göteborgissa toukokuun 4. päivänä Petri Laaksosen säveltämä, VP Lehdon sanoittama, Bruno Korpelan sovittama sävelmä numero 12, Eläköön elämä. Ja sen esittää siellä Sonja Lumme. Onneksi olkoon tekijöille ja esittää. Ja nyt perinteisen tavan mukaan kuulemme voittajasävelmän vielä kerran. Katsojat, kiitos seurasta arvoisa yleisö täällä studiossa. Kiitos solisteille, kuorolle, orkesterille ja onnea matkaan Ossi Runne, Sonja Lumme ja Eläköön elämä! It's one of the best. Well, it's the same, all right. Yeah, from the way this Jamie's been behaving, he could be part of the chain. It's got to be worth a look, Sarge. Well, that's the next problem, Rowan. As you said yourself, that ship is outside the three...